Okei, Luovan yrittäjän podcast. Kuuntele tarkkaan. Hyvää päivää kaikille katsojille ja kuulijoille. Tervetuloa tämänpäiväisen ohjelmamme pariin. Tänään puhumme siitä, kuinka löytää oma itsensä. Syvällisiä aiheita. Minä olen Tuomas Ikonen, teen markkinointi- ja mainosvideoita yrityksille. Jes, ja minä olen Tuomas Mikkolainen ja toimin valokuvaajana ja teen töitä markkinoinnin ja sisällöntuotannon parissa. Mulla on täällä pari ajatusta. Oi. Näköjään. On olemassa 3 erittäin vaikeaa asiaa. Vaan 3. Tämä ei muuten toimi nyt kyllä yhtään suomeksi. Ei. Sanotaan se ensin englanniksi. There are 3 extremely hard things. Steal a diamond and to know one's self. Näin sanoi Benjamin Franklin. Mä ajattelin Rihanna. Hänkin. Eli kaikille, jotka ei puhu suomea, niin sanotaan se suomeksi. Anteeksi englantia. On 3 erittäin kovaa juttua. Kyllä. Teräs, timantit ja itsensä tunteminen. Ai, hyvä. Ja sitten seuraava, aika arvokas vinkki kaikille. I can teach anybody how to get what they want out of life. The problem is that I can't find anybody who can tell me what they want. Näin sanoi Mark Twain. Eli voin opettaa kelle tahansa, mitä tahansa elämässä, mutta en voi löytää ketään, joka tietäisi, mitä he haluavat. Tiedätkö sä, mitä sä haluat? Nyt en kyllä tiedä. En kyllä osaa sanoa. Mä oon tän levoton sielu. Mä aina mietin, että mitäs seuraavaksi. Joo, eli tänään puhutaan vähän tämmöisestä itsensä löytämisestä ja siitä, että mitä niin kuin oikeastaan tässä, no ja vähän niin kuin yrittäjyydessä, sehän nyt on tässä meidän Luovan yrittäjän podcastissa aina kyllä keskiössä, mutta myös totta kai menee aika henkilökohtaisuuksiin tai sillä henkilökohtaisesta elämästä. Kyllä, paljon ammennetaan nimenomaan sieltä. Ja varmaan, siis sulla oli tässä lukee. Mä oon tehnyt jäätävän listan tänne. Aivan jäätävä. Mun täytyy vähän lukea tältä paprusta, mutta ei se mitään. Kyllä, sä voisit varmaan aloittaa just, kun sulla on niin kuin, oman tarinan kautta varmaan. Joo, kyllä. Vedetään ihan suoraan ulkolukuna ja sitten mennään sen jälkeen tuohon vapaaseen sanaan. Vapaa sana. Joo, eli tässä jaksossa mä käsittelen tätä oman tyylin löytämistä ja tällaista oman niin kuin, tavan elää tai yrittää löytämistä. Kyllä. Mulle itselle jää parhaiten mieleen usein kaikki menestystarinat jostain lapsiprodigyistä ja lapsineroista, jotka saman tien ottaa rullalaudan käteen tai kitaran käteen ja ryhtyy vaan vetämään ja sitten on yhtäkkiä 1 000 000 euroa rikkaampia maailmaa. Menestys tulee kuin itsestään. Niin, että tällaiset aina jää mieleen. Sitten kun miettii itsensä ja omaa elämäänsä, että no en mä ole kyllä osannut oikein mitään sillä luonnostaan, niin siitä helposti lannistuu, kun ei ole niin kuin vieläkään mitään. Mutta todellisuudessa tähän itsensä löytämiseen voi mennä aikaa vaikka koko elämä, ja edes sen koko elämän jälkeen ei välttämättä ole löytänyt itteensä ja sitä, että mikä on se mun juttu. Kyllä. Välttämättä. Ja tämä on niin kuin tämä, mitä mä aina monissa saunailloissa aina Tumelle selitän, että mä oon pitkään jo halunnut löytää niin kuin sen oman sen jonkin, missä kaikki mun parhaat ominaisuudet pelaavat optimaalisimmalla mahdollisella tavalla yhteen ja mä voin päästä jonkun niin kuin alan tai jonkun kilpailun huipulle. Niin kuin sillä lailla, kun vaan löytyy sen, niin kuin se yhdistelmä, kyllä, että mikä se olisi joku vesikeppijumppa. Niin, mikä se nyt on. Kyllä, tuosta me ollaan kyllä paljon puhuttu nimenomaan ehkä just semmoisesta niin kuin siitä näkökulmasta, että haluaisi olla ihan sairaan hyvä niin kuin jossain asiassa sillä lailla, että tehdään jotain vaikka yhtä juttua, mutta tehdä se niin kuin ihan sikahyvin, olla niin kuin paras siinä. Mikä on vähän ehkä, niin kuin tässä sanoisin, mulle tulee sen tunne, että kun mä sanon tämän ääneen, niin on ehkä vähän lapsellisen kuulosta, mutta niin kuin se on meillä molemmilla ehkä sellainen sisäsyntyneen semmoinen kaipuu semmoiseen niin kuin tehdä jotain ihan sairaan hyvin. Joo,
kyllä mulla on ainakin semmoista, mä en ole sinänsä mistään urheilulajia harrastanut mitenkään kilpailullisella tasolla mitenkään paljon, mutta kyllä mulla on niinku semmoista kilpailuhenkisyyttä, että aina vertaa itseensä kaikkiin muihin, vaikka videoalan yrittäjiin, että kyllä onpas noin paskoja, minä olen paljon parempi. Ja sitten bändihommissakin aina on jotain niin kuin vähän samoissa piireissä olevia bändejä, niin sanon, kyllä ne on ihan perseestä ja mä teen paljon parempia biisejä, niin vähän semmoista itse rakasta kilpailumentaliteettia myös löytyy, mutta niin kuin, toi oli ehkä tommoinen, että niin kuin myönnän ajattelevani näin, mutta sitten niin kuin, ei se ole ehkä sen asian ydin kuitenkaan. Niin, kyllä. Mutta joo, ehkä niin kuin tässä semmoisena alkuajatuksena vielä se, että itse en ole kyllä vielä mielestäni löytänyt sitä, että missä mä olisin niin kuin jotenkin kaikista paras omana itsenäni. Mutta kovasti teen asioita ja niin kuin teen kaikkea ja kokeilen kaikkea ja sitten näkee, että mitä siitä seuraa ja seuraako siitä mitään. Kyllä, ennen kuin meet mihinkään näihin sen syvemmin, mutta kyllä se oli niin kuin allekirjoitan kyllä tuon, että olet yrittelijäs tyyppi niin kuin siinä mielessä, että on paljon kaikkia ambitioita ja semmoisia niin kuin ideoita, että tosi niin kuin luova siinä mielessä myös, että hirveästi ideoita, että mitä voisi tehdä ja missä voisi olla hyvä ja että sä usein myös toteutat ne, mikä on niin kuin ihaltavaa. Että sä lähdet kokeilemaan niitä rohkeasti ja sitten ne aika usein ne myös kantaa ja sitten sä toteat, että okei, tämä nyt ehkä ole kuitenkaan se mun juttu. Ja että ne ei ole tavallaan niin kuin epäonnistumisia, sä vaan niin kuin toteat, että tämä nyt ei ehkä ole kuitenkaan niin kuin mun juttu. Niin, no hyvä esimerkki tästä on just tämä verkkokurssihomma, että toteutin simppelivideotuotanto.fi verkkokurssin. Ja sillä että mä tein verkkokurssin sisällön ja toinen taho teki sitten niin kuin sen myynnin ja kaikki tämmöistä. Se oli tosi onnistunut juttu, mutta sitten mä tajusin, että ei mua vaan kiinnosta olla sellainen, joka koko ajan päivittää someen jotain. Moikka kaikki follaajani, tänään opetellaan kelaamaan räjähtänyt filmirulla takaisin nauhalle. Kyllä. Se ei liittynyt kyllä mitenkään filmikuvaukseen se mun homma. Mutta sitten varmaan just nimenomaan päivittää sitä, kehitellä uusia verkkokursseja ja päivittää sitä jo niin kuin vanhaa verkkokurssia uudelleen ja markkinoida sitä itse koko ajan. Niin kyllähän toi on niin kuin, joo, ymmärrän. Mutta mä haluan vähän avata tätä mun omaa polkua, että miten minusta tuli minä, miten päädyin tähän tilanteeseen. Olen tällä hetkellä 32-vuotias videoalan yrittäjä ja työllistän itseni ja perheeni raskautan perhettäni yritystoiminnallani. Joo, no kaikkihan alkoi jostain lapsuudesta, kun tein videokameroilla semmoisia stop motion animaatioita. Se oli kova juttu. Okei. Siitä kamerasta sai semmoinen, että se kuvaa jonkun puoli sekuntia ja sitten lopettaa ja sitten aina siirtää ukkoa eteenpäin. Sitten kun katsoi sen videon, niin sitten sieltä tuli jotain animaatio. Sitten on tullut skeittivideoita kuvattua hyvin paljon. Siitähän monet on aloittanut tuommoisesta harrastuksen kuvaamisesta. Kyllä. Sitten on tullut tehtyä hauskoja sketsejä. Löytyy Metsämättö nimellä YouTubesta, taitaa löytyä vielä. Se on kyllä hyvä video. Sitten 2006 seurakunnan videopaja, siihen osallistuin monta vuotta. Siellä tuli tehtyä kaikennäköisiä sekopäisiä videoita, osallistuttua lyhyt elokuvakilpailuihin MNF:ssä. En tiedä, muistatko mitään? En muista yhtään mitään tuommoista. Siis, no jotain. Mä muistan vaan siis niitä, että teitte niitä videoita ja sitten ei ole mitään ensi-iltaa varsinaisesti ikinä. Mutta muistan katselleeni niitä sun kanssa tai jotenkin jollain porukalla. Kyllä nuorten illassa muuten taisi olla jotain, että näytettiin jotain. Mä muistan teidän tekeleitä. Mä taisin siellä kerran itsekin käydä, mutta sitten ei ole mun juttu. Jussilla oli McDonald'sin paperipussi päässä ja vatsolihakset paljaana ja Apptronic mahassa. Se oli yksi paras. Se oli hyvä. Joo, näin. Ei siitä sen enempää. Sitten, ensimmäinen keikka vuonna 2011. Se tuli videopajan kautta, että joku taho kysyi videopajasta, että voitteko tehdä jotain videoita. Ja en tiedä, oliko se kovin hyvä ajatus kysyä sieltä näillä referensseillä, mutta päädyttiin tekemään sitten kaverin kanssa semmoinen joku hammaslääkärivideo, missä yläastelaiset
opiskelijat esitti jotain putoushahmoja silloin 2011 tai 2010 tai jotain tämmöistä. Ja sitten toiminimen perustin siitä vuonna 2012. Ystävämme oli silloin kova asuntovideokuvaaja, sitä ei vielä kovin moni tehnyt silloin 11 vuotta sitten. Niitä kuvasin muutaman ja sitä varten piti tehdä toiminimi, että sai laskutettua sitten. Se meni ihan sillä lailla okasti pari videoa, mutta sitten jotenkin innostus siitä lopahti ja ei niinku oikein niinku, ei muutenkaan. Ajattelin kyllä, että teen kaikennäköisiä videotuotantoja, mutta ei se niinku siitä sitten lähtenyt ihan hirveästi. Eli sitten oli juurikin tämmöinen innokas starttia ja nettisivujen kanssa sekoilu. Kirjoitin tähän, koska mä muistan, kun sitä, että mä rupesin tekemään jotain nettisivuja, että kuinka nettisivuja tehdään, opettelin. Ja sitten siinä innostuin siitä, että joo, mähän voin ruveta tekemään näitä muillekin. Ja sitten kirjoitin sinne nettisivuille kaikki, nettisivujen tekoa ja kaikkea muuta tällaista. Ja sitten yhdelle... Sä oot tolleenkin tehnyt. No joo, se nettisivu taisi olla pystyssä sen yhden illan, kunnes mä tajusin, että ei mulla ole mitään hajua, mitä nettisivuja tehdään. Että niinku, mutta tällaista niinku kaikkea sekoilua, kaikesta innostumista. Kyllä. Ja sitten noita striimauksia on tullut tehtyä ihan niinku oikeastikin. Ja sillä lailla, kun tämän seurakunnan kautta on tehty ihan niinku hyviä striimauksia, niitä tuli tehtyä jonkun verran myös rahaa vastaan. Mutta sitten vuonna 2013 tai 2014, en nyt muista, tulin aikeisiin lopettaa toiminimen. Antti, mua naurattaa niin hirveästi, mä en tiedä miksi. Tämä on hyvä nuotti. Kyllä. Joo. Toiminnan lopettaminen ja pillit pussiin, kun ei niin oikein homma lähtenyt. Mutta sitten siinäkin oli onni, että en vaan saanut aikaa lopettaa toiminimen. Koska sitten olin samaan aikaan oppisopimuksella lastenohjaajaksi opiskelin ja samaan aikaan bändihommia tein kovasti. Ja sitten jotenkin vaan alkoi pikkasen tulla sitten vaikka jotain musavideohommia omalle bändille tai muille bändeille. Ja sitten jotain, siis jonkun lastenlauluprojektin sain, mä en muista mistä mä sen sain, mutta kuitenkin tosi monta lastenlaulu musavideoa kanssa tein. Ja siitä tuli jotenkin semmoinen kimmoke ehkä sitten niin mainostaa itteensä lisää ja tällainen. Ja sitten yksi ehkä käännekohta on ollut Jari Sarasvuon podcast Ylellä. Että se olikohan 2011, kun se aloitti sen, mutta sitten en ihan heti niitä löytänyt. Mutta se oli kyllä todella hyvä sellainen, missä jokaisessa jaksossa nyt sarasvuomaisesti puhuu ties mitä. Niin kuin välillä niin ties mitä, mutta sitten myös todella paljon niin kuin semmoista ihan asiaa ja sellaista tsemppaamista, just tästä, että kuinka löydät itsesi ja mikä on sinun juttusi ja näin. Ja sitten aika paljon just yritystoiminnan kautta myös sitä, niin siitä mä sain niin kuin semmoista, että ei hitse, että nyt mä rupean niin kuin yrittämään ja ettiin sitä itteeni ja ihan vaan niin kuin tekemään, että jos ei mitään tee, niin mitään ei voi tapahtuakaan. Niin en nyt tarkkoja askelmerkkejä muista, että mitä kaikkea on tapahtunut. Mutta sitten tämän Jari Sarasvuon myötä niin kuin ehkä joku niin kuin päässä naksahti joku kytkin, että kyllähän sitä pystyy itse niin kuin tavoittelemaan asioita, ottaa aina askeleen eteenpäin. Ja jos tulee joku mahdollisuus, niin tarttuu siihen. Ja sitten sitten toinen tämmöinen vähän samanlainen päässä naksahdusjuttu oli Casey Neistatti. Mun mielestä sä jo sanoit siitä mulle eka kertaa. Mä en tiedä, kuka se on. Voi olla. Mä sitä kattelin kyllä ihan hirveästi silloin, kun se tavallaan nousi pinnalle. Sehän tavallaan aika räjähdysmäisesti sitten niin kuin seuraajamäärät kasvoi ja siitä tuli ihan niin kuin oma tavallaan käsitteensä koko Casey Neistat-vlogit ja muuthan nämä oli ihan, siis niin kuin, ihan priimaa tavallaan YouTuben kulta-aikaa ehkä jollain lailla, että kyllä, meidän ryhmälle. Niin, kyllä, että joka päivä ympäri vuoden. No oliko 2 vuotta, kun se teki sitä vai teki jotain 800 jotain päivää. Mutta siis ihan... Eli yli 2 vuotta. Joo, ja siis vielä ihan älyttömällä laadulla. Että siitä tuli tavallaan sellainen, niin kuin mä koen, että se on niin kuin, siitä alkoi vloggaaminen tavallaan. Jep, et siitä mä sain niin kuin jonkun tämmöisen kans naksahduksen päähän, että toi tekee niin kuin noin laadukkaasti joka päivä ja
niin kuin ehkä se työmoraali tuli siitä. Sitten mä itsekin kuvailin jotain blogeja ja jotain tämmöistä daily-blogia englanniksi, jopa kuvasin jotain jaksoja, mutta kova. Onneksi en julkaissut, sanotaanko näin. Aivan niin kuin, ei ole mun juttu, Okay. mutta siitä sai sen työmoraalin, että se niin kuin painaa joka päivä 15 tuntia ollut siellä sun täällä ja lentää ympäri maailmaa. Ja pitää tehdä tämä blogi valmiiksi. Ei, mutta siis Casey Neistatin Niken kanssa yhteistyössä tehty Just Do It on aika kova, mikä on hyvä referenssi, mikä kannattaa käydä katsomassa. Mutta muistan nämä sun blogijutut ja olen siis katsonut monta ensimmäistä videota. Kyllä. Ja siis se sanotaan niin kuin ihan positiivisesti, että sä teit ihan hirveästi niitä ja mikä oli tosi hyvä juttu. Ja just bändin kanssa sillä, että oli ensin työpäivä, pitkä työpäivä, sitten siitä keikalle ja samaan aikaan kuvaa vlogia siellä keikalla ja sitten tulee keikalta yöllä kotiin ja sitten vielä editoin sen blogin valmiiksi ja sen jälkeen pääsi joskus 2 nukkumaan ja sitten oli 5 herätys, kun lähdettiin studioon ja sitten sieltä kuvaa vlogia ja välissä kaikki kamerat ja muut lataukseen, niin se oli niinku semmoista Casey Neistat-aikaa, että että onneksi se on jo takana. Et siitä mä opin sen niin kuin jonkinnäköisen työmoraalin, mutta mä en todellakaan suosittele sellaista kenellekään sellaista tyyliä. Se ehkä niistä vlogeista käy hyvin nopeasti selväksi, että semmoinen elämäntyyli ei todellakaan sovi ihan kaikille. Jep, kyllä joo. Siis tarkoitatko Casey Neistatin blogeista? Tarkoitan Casey Neistatin blogeista, joo. Ja siis en koe, että se on kellekään mitään niin kuin tavoiteltavaa, vaikka se Amerikkaan ehkä sopii niin kuin siihen kulttuuriin. Joo. Ja sitten 2016 taisi tulla ensimmäiset Särkänniemen keikat, kun päädyin kuvaamaan Hype-vuoristoradan rakentamista. Ja ihan sanoin vaan sinne, että käytännössä ilmaiseksi tein ekat videot, ihan vain, että saa jalkaa oven väliin. Ja sitten siitä tykättiin niin paljon, että sitten he halusivat lisää ja siitä sitten alkoi mahtava yhteistyö, joka yli 100 videoa on tehnyt sen jälkeen Särkänniemellä ja tänäkin vuonna on 1 video tullut tehtyä. Korona on niin kuin päättyi, kun korona tuli ja kaikki sulut tuli, niin sitten päättyi se niin kuin yhteistyö siinä isossa mittakaavassa. Ja vaan realiteettien takia. Joo, että siitä niin kuin lähti ura, vähän niin kuin se mun niin kuin nykyinen ura käyntiin. Et 2016 olin vielä lastenohjaajana ja samaan aikaan tein tosi paljon videohommia. Ja sitten 2017, kun valmistuin, en päässyt mihinkään lastenohjaajaksi töihin, mikä oli todella hyvä juttu, vaikka hainkin, koska sitten mulla oli sen verran keikkoja, että mä pystyin sen syksyn eleskelemään niillä keikoilla ja ajattelin, että sitten kun keikat loppuu, niin menen oikeisiin töihin takaisin ja ei ole vielä loppunut. Joo, mä muistan ton, kun sä et saanut sitä oppisopimuksen jälkeen sitä paikkaa, niin mä muistan ton ajan kyllä hyvin, että siellä oli vähän semmoinen niin kuin aika dramaattinenkin ehkä hetki nyt, varsinkin tällä jälkeenpäin. Ehkä sitä voi dramatisoida vielä entisestään, mutta aika sellainen dramaattinen hetki, että mitä nyt, että ihminen, joka ei niin kuin, tavallaan koulun penkille oikein sovi, ehkä sanoo, se on väärässä, tämä on hirveä rousti, mutta todellakaan. Että et ehkä sovi näe itseäsi koulun penkillä opiskelemassa jotain ammattia uudelleen, niin sitten tämähän nyt etten saanut aikaiseksi lopettaa toiminimeen, oli vähän niin kuin semmoinen, että nyt mennään tavallaan, nyt tehdään tätä. Jep, kyllä. Mutta mikä oli tosi hyvä juttu. Jep. Mutta ei olisi tapahtunut varmasti, jos et olisi saanut sitä. Tai jos olisit saanut sen paikan, niin tuskin olisi tapahtunut. Niin olisi kyllä jämähtänyt, koska mulla oli periaatteena, siis oli kyllä unelma jo siinä kohtaa, että haluaisin täyspäiväiseksi yrittäjäksi, mutta sitten mä olin ajatellut, että pitää olla niin kuin vähintään 20 000 € ylimääräistä rahaa säästössä ennen kuin uskaltaa jäädä, mutta sitten ei ollut ja sitten sulla ei ollut... oli pakko jäädä. Niin ja oliko edes keikkoja? Siis silloin mä muistelisin, että ei välttämättä ollut siis mitenkään sillä, että kun se perinteinen tapahan tavallaan, että mulla on niin paljon keikkaa, että mä en ehdi tehdä näitä töitä. Joo, siis sitten mun mielestä sulla oli nimenomaan vähän niin kuin päinvastoin, että oli keikkaa, mutta ei nyt ollut millään lailla sillä tavalla, että olisi niin kuin mitenkään järkevää ollut lopettaa näitä päivätöitä. Joo, ei siinä määrin kyllä. Mutta sitten sä vaan niin kuin rupesit hommiin ja kyllä. Todennäköisesti näin. Ja sitten siinä 2018, 17-18 aikana
tuli just kaikista tämmöiset huikeimmat jutut, niin kuin just tätä Särkänniemeä ja sitten päädyin kumipallo 4000 autoilutapahtumaan kuvaajaksi ja siinä pääsin sitten ympäri Eurooppaa ja Amerikan halki myös sen myötä niin kuin road trip coast to coast hommia tekeen ja tollasia ja sitten Hydraulic Press Channelille kans päädyin tekemään videoita. Nämä kaikki oli ihan semmoisia, että netissä oli vaan Facebookissa joku, että etsitään kuvaa ja sitten mä kirjoitin vaan kaikille, että löysitte oikean ihmisen. Aika kova. Sitten seuraavana päivänä menin kuvaamaan Hydraulic Press Channelille tai Beyond the Press Channelille videoita ja siitäkin alkoi semmoinen useamman vuoden yhteistyö. Nyt ei ole tullut kyllä tänä vuonna tehtyä mitään, olikohan viime vuonna, en tiedä. Mutta sitäkään ei ole vaan ollut sitten tarvetta. Mielestäni viime vuonna taisi olla, kun mä kuvasin ne jotkut promokuvat niille, mitä ne käyttää vieläkin. Joo, en tiedä mikä vuosi se oli samalla. Teslan räjäytys on ollut viimeisin video, minkä olen heille kuvannut. No voi olla, että siitä on aikaa. Se on vaan niin hetki elämässä. Kyllä. Muistan sen. Mitähän muuta? Me ollaan nyt aika pitkälle päästy tässä Miten minusta tuli minä tarinassa. No 2019, ensimmäisen lapsen syntymä. Siinähän mullistuu maailma kertaheitolla. Siinähän mullistuu. Kyllä näin. No, ehkä nyt ei ole niin mun tarina välttämättä, mutta mä oon vähän tämmöinen pitkät piuhat, niin mulla ei ehkä se ekan lapsen syntymässä niin maailma sillä on ehkä mullistunut niin paljon. Mutta meillä on tosi erilaista Niin, vähän paljon. Siis mä oon aika no, en mitenkään liikaa, mutta mä aloittelin vasta omaa uraani silloin. Se on totta. Siis ensimmäinen lapsi syntyi, niin mä aloitin, niin kuin, se oli 3 kuukautta, kun mä aloitin niin kuin lähdin työstään tätä koko niin kuin valokuvaushommaa. Niin se ei ehkä ole semmoista, no minkä tahansa uuden aloittaminen intensiivisesti, niin on pohjavireltään vähän ehkä itsekästä. Niin sitten sillä että se ensimmäinen lapsi ei ehkä muuttunut mun elämässä ihan hirveästi kuitenkaan. Vaikka paljon muuttikin, mutta ei niin kuin tällä tasolla. Ei samalla tavalla tietenkään, koska mulla oli hirveä niin kuin hööki päällä ja kaikkia projekteja koko ajan. Ja mun tyyli tehdä on se, että mä tarvin paljon aikaa ja on paljon hommia. Sitten kun deadline lähestyy, niin sit rupeaa tekemään ihan kunnolla ja sitten just tekee yömyöhään ja kellon ympäri ja kaikkea tällaista. Niin sitten kun ensimmäinen lapsi syntyi, niin sitten ei voinutkaan enää tehdä sillä tyylillä, vaan piti vähän järkeistää sitä niin kuin omaa työskentelytyyliä, että mitenkäs tässä nyt sitten. Niin, ja kun mainitsit tuon, että on niin kuin vähän semmoinen grindaus jäi ehkä päälle, että semmoinen Casey Neistat mentaliteetti jotenkin. Niin, ja sitten ylipäätään se, että kun ei ole mitään perhevelvoitteita, ei tarvitse olla missään mihinkään tiettyyn aikaan tai ei ole väliä, koska menee nukkuun tai mitään muutakaan, niin sittenhän se niin kuin muuttaa jo se lapsi sitä, että täytyy olla joku tietyt ajat, että pystyy olla tiettynä aikana läsnä. Kyllä. Ja ylipäätään mä oon semmoinen, että kyllä lapset ovat minulle elämän pääasia ja mä teen kaikki niin kuin, työt ja muut niin kuin sen ehdoilla vähän niin kuin, että oon ollut molemmista lapsista yrittäjä kun olen ja maksan minimiyeliä, niin en ole mitään rahaa keneltäkään saanut, että olen kotona lasten kanssa, mutta olen vaan ollut tekemättä töitä pitkiä pätkiä ja tänäkin vuonna on varmaan vähiten tehnyt nyt koko urani aikana töitä, mutta silti niin kuin saanut tehtyä. Niin sä oot pitänyt siis lomaa. Niin, kyllä. Joka on niin kuin ihan hyvä. Jep. Ehkä. Ihan niin kuin jopa järkevää. On kyllä ehdottomasti. Ja sitten vielä kun toinen lapsi syntyi, niin sitten vielä enemmän pitää olla niin kuin, aikaa kello kädessä. Niin, ja sitten milloin tekee, niin kyllä. Näin. Täällä on tehokas. Jep. Sillä vähän lailla, mitä on tehty. Ja se ei ole kyllä aina helppoa tämmöisessä luovan yrittäjän hommassa, kun ei ole yhtään omaa aikaa silloin, kun lapset on pieniä ja koko ajan pitää tehdä jotain ja tämmöistä. Niin, Kyllä. Nyt on mennyt kyllä onneksi tosi hienosti osunut, että on tullut semmoisia keikkoja, joissa ei ole montaa kuvauspäivää, mutta joista saa kuitenkin hyvin rahaa ja sitten ei ole tarvinnut koko ajan olla kuvaamassa jotain kissan hännän ristiäisiä. Kissan hännän nostajaisia. Mutta mitäs täällä vielä lukee? No kerropa.
No mennään vielä pikkasen eteenpäin. 2020 mä otin yhteyttä kaikkiin mainos- ja markkinointitoimistoihin. Siinä oli ehkä semmoinen mun viimeisin uran käännekohta kohti parempaa niin kuin tämmöisenä videoalan yrittäjänä. Ei pelkästään se, että mä otin yhteyttä kaikkiin markkinointi- ja mainostoimistoihin tällä Pirkanmaan alueella, vaan se, että sitten sieltä yksi tyyppi vastasi, jonka kanssa on tullut tehtyä sitten sen jälkeen useita hommia. Mä oon niin kuin pääasiassa ollut kuvaajana niissä, mutta siinä on niin kuin ollut todella mahtavaa oppia Tommin opissa, että miten niin kuin asioita, videotuotantoja mietitään sitä käsikirjoitusta alusta loppuun ja niin kuin kaikkia eri askeleita. Ja myös se, että kun mun ei tarvitse siellä kuvauspaikalla miettiä joka ikistä niin kuin yksityiskohtaa, niin mä pystyn keskittymään vaan kuvaamiseen. Ja mä oon kehittynyt niin kuin kuvaajana todella paljon. Että se on kyllä niin kuin ollut todella merkittävä juttu mun niin kuin työuran kannalta. Että suosittelen kaikkia yrittämään etsiä joku niin kuin mentori itsellensä. Että Tommi on kyllä ehdottomasti tämmöinen mentori. Kuka Tommi? Tommi Sani. Mistä? Se on tällä hetkellä tuolla Aava et Bängillä. No niin, sieltä se tuli. Kyllä. Ja terveisiä sinne. Joo, ei mitään muuta. Että ollaan päästy vuoteen 2023. Nyt on 2 lasta ja vaimo ja asuntolaina ja auto ja osakeyhtiö ja hirveä oravan pyörä päällä. Mutta niin kun nyt musta tuntuu, että on pikkuhiljaa ehkä taas löytämässä itseään uudestaan. Tätä niin kun tällä tavalla mä teen, että keikkoja, sopivia keikkoja mulle, mitä ne nyt sitten onkaan, ikinä mä en vieläkään oikein tiedä, että mikä hyvin on löytänyt. Niin, mutta kuitenkin, että keikkoja ja perhe-elämää ja näiden yhdistelmää, niin tässä mä nyt sitten olen. Tässä sä nyt sitten, onko sulla sitten nyt jotain niin kuin tavoitteita, onko sulla jotain kehittämisjuttuja, mitä sä nyt niin haluat sitten tavoitella vuodelle 2024? Tai että... No joo, sinänsä joo. Sitä mä oon tässä puhunut, että niin kuin, aika niin kuin monta vuotta tässä, muutama vuosi on mennyt sillä, että ei ole tarvinnut ihan hirveästi mitään myyntityötä tehdä ja silti koko ajan on liikevaihto kasvanut. En mitään hurjia lukuja, ihan sillä, että elättää itsensä ja vaimon ei tarvitse nyt käydä töissä myöskään, niin että sillä niin kuin saa normi keskituloisesti rahaa. Mutta mä tajusin, että kun mä en ole tehnyt mitään myyntityötä pitkään aikaan tai markkinointia, niin ja on aika väliä kalenterissa, niin nyt kun lapset ovat jo isompia, niin mä tajusin, että no nythän mä rupean sitten mainostaa ja myymään itteeni, että tässähän voi vielä päästä ihan tienesteillekin. Ja että saa sinne yritykseenkin jotain jäämään niin rahaa kyllä. Ja tällainen, että niin kuin asiat on ihan hyvin. Joo, kyllä. Johan tuossa niin ollut nimenomaan, kun ehkä nyt rupeaa niin se koko sirkus vähän sellainen rauhoittua jollain lailla, niin sitten just tulee tuommoisia aika selkeitäkin kehittämiskohteita, että markkinointi ei ole mikään niin kuin pieni asia tavallaan niin, aloittaa tai jatkaa tai tehdä ylipäätään. Että se on tosi hyvä. Totta kai tällainen yhden ihmisen yrityksenä se nyt on hyvin pitkälti sitä, että kenet tuntee ja sitä kautta tulee. Niin ja markkinointia on niin monenlaista, että mikä se nyt sitten on, että pitää verkostoihin yhteyttä, luo uusia suhteita kollegoihin ja ihmisiin ja lähettää sähköposteja, vierailee paikoissa, opettelee uusia asioita. Sehän on ihan mitä vaan. Että opettelee kalastamaan. Ei, mutta no joo, mutta että opettelee vaikka uuden jonkun asian, mitä pystyy myymään ylipäätään. TikTok semmoinen. Ruuhu ja kamera, näin sulla. Ja sitten eri asento. Hyviä vinkkeitä. Noilla tehdään rahaa. Hyviä siirtymiä, mitä voi opetella erilaisia leikkauksia. Kyllä siirrytään leveliltä toiselle. Joo, okei. Mutta siis markkinointi on nyt selkeä niin tavoite ensi vuodelle, mitä alkaa tekemään. Kyllä. Onko sulla jotain tiettyjä keikkoja, mitä sä haluat niin tehdä enemmän tai tiettyjä keikkoja, mitä sä haluat tehdä vähemmän tai haluatko ottaa, kun sanoit, että olet tämän Aava et Bang, että sitä kautta olet niin kuin oppinut sen, että kun saa tehdä jotain asiaa, niin kuin ei tarvitse keskittyä kaikkeen niin kuin yhden miehen sirkuksen tavoin, tarvitse tehdä ihan kaikkea, niin
onko sulla jotain semmoista, että hei mä haluan nyt tähän keskittyä enemmän tässä mun niin kuin kuvauksessa tai editoinnissa tai jotain tällaista taitoa, mitä sä haluat niin kuin. Mä en oikein tiedä itse asiassa. Mä vaan ehkä haluan tällä hetkellä, mä haluan vaan niin kuin kontaktoida kaikkia vanhoja ja uusia yrityksiä ja muita ja koittaa saada niin kuin keikkoja sillä lailla, että tulisi vähän enemmän niitä. Että kun just aikaisemmin on ollut sillä, että ei ole tarvinnut edes miettiä niin kuin sitä, että vaan koko ajan aina tullut jotain. Aika mutta hyvä. Niin, mutta nyt mä haluan vaan koittaa, että miltä se tuntuisi tehdä vähän enemmän töitä. Vähän niin kuin normaali ihminen. 8–4. Kyllä. Ja kyllähän se on kuitenkin viikossa. Ja kyllähän toikin on sellainen asia, mikä niin kuin varmaan kuuluu jokaisen yrittäjän semmoiseen tietynlaiseen niin kuin syklisyyteen, että on niitä keikkoja ja sitten se kaikki aika menee tavallaan niihin olemassa olevien keikkojen niin kuin niiden huolehtimiseen ja kuvaamiseen ja editoimiseen ja sen niin kuin palvelun toimittamiseen. Ja sitten tulee se aika, pitää niin kuin haalia niitä keikkoja ja kontaktoida ihmisiä ja muuta. Että varmaan niin kuin voisin kuvitella, että hyvä myös semmoista niin kuin opetella taas siihen sykliin, että jos on jäänyt tavallaan tästä koko syklistä yksi osa niin kuin vähän välistä, kun on tullut keikkoja. Todella pitkäksi aikaa. Niin, todella pitkäksi aikaa, mikä on niin kuin hyvä tilanne myös, mutta myös sitten ehkä vaatii vähän uudelleen opettelua. Joo, mutta mulla on todella semmoinen freshi ja tulevaisuuteen positiivisesti katsova fiilis. Hyvä kuulla. Joo. Voitaisiin mennä ihan tähän niin kuin. Onko joku loppu? Joo, mulla oli tässä paljon kaikkea muutakin, mutta käsiteltiin näitä sen verran mukavasti, niin voidaan mennä tuohon loppuosioon, että mun mielestä on tärkeää, että uskaltaa niin kuin oikeasti unelmoida, eikä vaan sanoa sillä, että no kyllä mä oikeasti, kyllä mulla on oikeasti unelmia. Miten nuo eroa toista? Oikeasti unelmointi on? Sitä, että on joku unelma, jota myös tavoittelee. Okay. Koska mä mietin, joskus mä ajattelin, että no siis kun on jotain, että no uskalla yrittää, uskalla tavoitella unelmiasi, niin mä ajattelin, että totta kai mä uskallan. Mutta sitten mä rupesin miettimään, että uskallanko? Uskallanko? Ja sitten mä huomasin, että en mä ehkä ihan kaikkea ole tehnyt niin kuin saavuttaakseni niin kuin jotain niin kuin tavoitteita. Esimerkiksi tämä verkkokurssin tekeminen oli yksi, että kun on ajatellut, niin kuin kehitellyt kaikkia ideoita, että miten voisi, niin kuin, että mikä voisi olla se mun juttu, niin no verkkokurssi oli yksi. Ja sitten mä kokeilin se oli ihan hirveä kokemus verkkokurssin. Mä olin aivan rikki, kun mä tein Muistan tuleen kyllä. Joo. Taas niin kuin, ihan sairaan pitkä. Siis ensimmäiset kuvaukset oli semmoiset, että kaverin kanssa kuvattiin ja niin kuin, joku tyyliin 8 tuntia ja sitten mä totesin niin kuin sen päivän jälkeen, että ei tästä tullut yhtään mitään, että ei näitä voi mitään käyttää. Sen jälkeen sitten oppi siitä niistä virheistä ja sitten ne loput menikin tosi hyvin. Ja verkkokurssissa ei todella hyvää palautetta ja siis olisi kiva, jos mä olisin semmoinen, että mä jaksaisin tehdä sitä, koska tosi monet kehuja tuli ihan semmoisia palautteita, että olen käynyt 10 jossain koulutuksissa ihan jossain niin kuin joidenkin oikeiden tahojen koulutuslaitosten järjestämissä koulutuksissa. Ja nyt vasta ensimmäistä kertaa edes tajusin, mistä videokuvaamisessa on kyse. Ton tasoisia. No, mutta on aika älytön palaute. Jep. Ja sen kurssin myötä pääsin niin kuin hallituspuoluetta kouluttamaan, ihan live-koulutusta ja yhtä pörssiyhtiöä. Niin olisiko siinä markkinointimateriaali, mitä lähtee puskaan? Mitä pääsee jalka oven väliin tuon isoihin juttuihin? No, ehkä. Ei, kun ei mua kiinnosta se kouluttaminen kyllä, sitten kuitenkaan niin paljon, että minä en ole se Jari Sarasvuo. Iso vörtti. Niin. Mutta joo, yksi todella tärkeä asia tämmöisestä ei tähän kuvausalaan liittyvästä hommasta, että mä oon tehnyt siis biisejä aina niin kuin tosi nuoresta pitäen ala-asteelta lähtien ja musiikkia harrastanut, niin musiikkiura, se on yksi semmoinen asia, mitä mä unelmoin, mutta mitä mä en uskalla ihan täysin sanoa. Mä en oikeasti kehtaa sanoa kellekään, että mä ihan vakavissani teen näitä biisejä. No nyt sä sanot. Nyt mä sanon, että mä teen vakavissani musiikkia, jota tullaan kuulemaan tulevaisuudessa. Että oon sitä nyt tässä syksyllä äänitellyt ja
monia äänityssessareita ja on kyllä kaverit ja äiti on sanonut, että tosi hyvää on. Mutta mä silti uskon siihen. Kyllä. Tämä on niin kuin ehkä semmoinen, että uskalla hypätä jonnekin tulevaisuuteen ja yrittää. Ei, mutta on toi hyvä, että oikeasti uskaltaa niin kuin oikeasti konkreettisesti tehdä, ottaa niitä askeleita sinne suuntaan, että on se sitten niin kuin kameran ostaminen tai on se sitten jotain verkkokurssin hankkiminen tai mitä tahansa, kunhan se on niin kuin selkeästi aktiivinen teko sitä unelmaa kohti. Jep. Joo. Onko se siinä? Ei siinä sen enempää. Tähän päättyy tämänpäiväinen jaksomme ehkä itsensä löytämisestä ja muusta tämmöisestä henkisestä kasvusta. Haluan vielä lopuksi sanoa nämä sanat, että jos on jotain, mitä tavoittelet, niin kannattaa ottaa niin kuin vaan askelia sitä kohti. Ja aina jos tulee joku pienikin mahdollisuus, mistä saattaa niin kuin seurata jotain positiivista, niin sitten tarttuu siihen. Että ei tarvitse olla hetkessä valmis, eikä tarvitse olla välttämättä ikinä valmis. Ei edes tarvitse välttämättä tietää, mikä on sun unelma tai mikä minä olen, löydänkö ikinä itseni, vaan pitää vaan laittaa askelta toisen eteen, kuokkavaan käteen ja nostamaan suota. Kova lopetus. Hyvä. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos.